Salainen sopimus ei voi koskaan olla hyvä sopimus. Ja vaikka komissio muuta väittää, niin edelleen TTIP-neuvotteluja käydään pääasiassa salassa. Vain hyvin pienellä joukolla meppejä on oikeus tutustua niin sanottuihin konsolidoituihin neuvotteluasiakirjoihin, joista selviävät eri osapuolten kannat. Ja luonnollisesti yleisöllä on paljon vähemmän mahdollisuuksia tietää, mitä oikeasti tapahtuu. Valitettavasti tuntuu siltä, että tällaiset erilaiset yritysmaailman lobbarit ovat kaikkein vahvimmilla, ja näin ei voi jatkua. Haluamme, että tieto saavuttaa kansalaiset, jotta loppujen lopuksi tiedetään, minkälaista sopimusta oikeasti ollaan vääntämässä.